Moi vaan, täällä LPSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään mä ajattelin kuvata teille My Dayta, joten joo, tervetuloa seuraamaan mun My Dayta. Kello on siis nytten 9.33. Ja tänään siis perjantai 14. huhtikuuta ja siis itse asiassa pitkä perjantai, joten tänään ei ole koulua. Joo. Mun ystäväni kysyi multa, että voinko mä tulla tänään niille 12. Ja niin, joten mä lähden kohta sitten niille. Ja kello on nyt 11.38 ja mulla on siis 22 minsaa aikaa, että mun pitäisi olla siellä. Enkä mä oon vielä syönyt aamiaista, enkä pukenut, joten pitäis varmaan ruveta vähän tekemään jotain asialle. No niin, vähän myöhässä on, mutta kuitenkin pääsin nyt lähtemään. Joo. Olen nyt saapunut tänne. Jimmille ja minulla on täällä Kinder-yllätys. Minkä sain Kinder-munasta ja siellä on Jimmin Kinder-yllätys. Ei, tää ei ole vielä valmis. No, mutta ei se osaa. Voitte katsoa noita tarjoa. Sillä väliin, kun minä yritän koota tätä. Se on niin järkevää, että se laittoi noin ton päälle. Ja koska tää on matto, niin mä en viittinyt niinku laittaa niitä siihen. Niin, enni oli siisti. Matolle, koska mä olin siisti. Mut mä olisin voinut laittaa tän siihen alle, mut en mä tajunnut, koska mä ryttäsin ne. Nyt tää on aivan liian vaikea. Mihin tääkin tulee? Siinä on hieno yllätys. Ja sitten MP, kumpi on hienompi yllätys? Ei, tää on liian valmis. Voi että. On oli jo. MP, kumpi on hienompi yllätys? Puhuttakaa, tää ei oo vielä valmis. Toi yllätys! Tässä on tämmönen niinku hieno tämmönen, onks mun mielestä on niinku susi? Tarkenna! Kiitos. Näin. Sitten tästä tulee tämmönen hieno hyrrö. En oo sitä. Ei, mutta kun tämähän on erittäin hieno, koska tässä on kaksi. Ei, tässä on, tää on susi, tää voi syödä. Niin. MP, kumpi on hienompi?
Tää on mahtavaa, mä tykkään tästä. Aa. Siellä pelataan Chicken Screamia. Katsokaapas nyt. Mä en sano mitään. Niin. Ihan epäreilua. No, oi voi. Se oli kyllä minä. Aivan liian lujalla, aivan hiljemmalla. No niin. No niin, liiku vaan. Hyppii! Liiku, liiku, ihan rauhassa. Hyppii! Liiku vaan. Hyppii! Vähän se. Ihan vähän vielä. Ihan hitusen. Hyppii! Hyppii! Aika hyvä. Level 2. Ei, älä nyt pidä tunnelmaa. Joo, ei mitään. Älä nyt puhu. Täällä on RTSE ja tervetuloa uuden videon pariin. Mitä ihmettä? Tässä on nyt pieni vikku taikenoa. Jo yli. Se on söpö pikkukarhu. Se ei halua hallita teitä. Katsoa. Oi, tuolla. Missä täällä on kamera? Tuolla on kamera. Herra jestas. Älkää katsoko tänne. Voi että ei no. Nyt oikein toimi. Sitten tässä on sen ihanan pikkukarhun näiti. Nyt ei kyllä oikein zoomaa. Sulla on huono paikka kuvata. No niin, älkää kai se. Kun noin tuolta. Oi, katsokaa. Sähän sanoit äsken itse olevassa LPS. Aika jännää. Ja katsokaa, tuossa on meidän siivit. Älkää katsoko näitä, nämä on salaisuuksia nämä tässä. Päästäkää itti tasusta. Silloin magneetti sen jalasta. Tassussa. Näin, eli tässä on meidän kaksi siirtä ja täällä on kaksi karpaa ja minä olen hevonen. Ja tollanen kun mä oon sitten sun mielestä. Nähdään seuraavassa jaksossa. En mä oon tollanen. Sitten me mennään tonne Apsille. Heseen kai. Joo. Ja joo, pyörällä. Jee. Ja mä en siitä liikuta tuota petsiä. No niin. Apsille! Olemme saapuneet Hesburgeriin. Kyllä. Kyllä. Juustoateria. Joo. Tulisiko se mille juomalla? Toi Fanta. Sitten mä otan minikana hampurilaisen. Pelkä hampurilaisen? Ei, ateria. Joo. No milläs ja jomalla? Sitten Fantalla ja sitten siihen ei tule majoneesi. Mikäs majoneesi? Ei majoneesi. Ei, ai se hampurilainen ilman majoneesia. Joo. Jes. Sitten muuta. Ei muuta. Eli 960. Kiitos. Syöttekö täällä vai tuleeko mukaan? Syödään täällä. Ja 40 senttiä, haluatko kuittia? Saimme juuri selville mysteerin, että miksi Immillä on kaksi ketsuppia. Kun toinen tulee hampurilaisia. Koska no se ei ota majoneesi, en yhtään tiedä miksi, mutta... Ei, no ei olekaan ketsuppia. No niin, nyt me saadaan meidän ateriat, mutta Immillä on siis majoneesia tuolla. Katsokaa nyt tätä. Ihan oikeesti hyvä ihminen. Mä voin syödä tuon. No, ota siitä. Ihan oikeesti. Miksi ne laittoi siihen majoneesiin? Mä en mä. Niitä on vielä tosta. Siinä on kyllä nyt sit majoneesi. Niin on. Sun pitää mennä valittaa oikeesti, että siinä on majoneesi. En valita. Mikset? Mä kiltti. Aivan. Me syötiin juuri äsken, saatiin syötyä. Joo. Ja... Kirjaa sille. Aivan. Niin tota... Ja sitten
Immi jätti ranskalaisia syömättä ja mentiin sinne ranskikseen eteen. Minun oli vaan pakko syödä ne ranskalaiset. Koska... Viimeiset 3 ranskista. Sitten mä sanoin, että mua häiritsee, että kun me ollaan siinä ranskiksen edellä ja Enni syö siinä. En mä voi vaan. Elikkä se mun mielestä näyttää siltä, että Enni on tyykännyt sieltä ranskiksesta jotakin. Ja nyt se popsii se. Näin just. Oi luoja. Joo, lähdetään nyt meille takaisin. Joo. Nyt ollaan takaisin Immillä. Juh. Ei, se voi vielä ei mulla mitään. Mitä haittaa? No haittaapa. Ei se nyt alkaa kuvaamaan. Niin, no mä nyt kuvaan, olen kuvannut tässä jo, mutta me ollaan nyt taas täällä Immillä. Joo. Ja nyt meillä ei ole vielä mitään ohjelmaa. Eli mitäs me Immi nyt tehtäis? Mitäs me Immi nyt tehtäis? Mä tiedä. Katsotaan. Tehdään jotain. Au! Idiootti. Voi nyyhky. Mun pitää nyt lähteä. Nyyhky. Mikä se oli? Niin. Oh. Hei. Immi haki minulle muovipussin, että mä voin kuljettaa noin mun tavarat siinä. Joo. Immi, mä en kyllä tiedä kantsiiks sun ottaa tätä keltaista kissaa. Mitä? Miksi sä otat ton keltaisen kissa? Minkä? Ton. No, se on mulla ollutkin? Ja nyt minä saavuin takaisin kotiin, enkä oo vielä varma, että mitä mä teen, mutta katsotaan kohta, että mitä mä sitten teen. Ja kello on siis kohta 3:30. Joo, nyt pitäisi siivota tämä pöytä tästä. Et sen voi pyyhkiä. No niin. Mä aion kohta leipoa kelle torttua. Joo. Nyt mä lähden vastaan mun iskää pyörällä, koska se tulee... Niin, se oli viettämässä lomaa, niin nyt mä menen sitä vastaan juna-asemalla. Jaa, no, en mä sitten ehtinytkään vastaan, kun just kun mä olin menossa ja olin jo pukenut niinku tyylin kengät jalkaan, niin sitten äiti ja iskä tuli jo sieltä ovesta. Koska äiti oli mennyt jo vastaan aikaisemmin iskään. Niin mun piti mennä perässä pyörällä. Sit kun mulla oli jo pyörä ja kypärä päässä ja kengät jalassa, niin sitten ne tuli vaan sieltä ovesta sillai. Moi! Sit mä olin sillai. En ehti. Mä keräilin loppujen lopuksi aika monia asioita, mutta siis te ette, monet eivät ehkä tienneet, tai en tiedä tiesivätkö, että siis mä keräilen tällaisia kavereita. Enimmäkseen TY, tai siis näitä, tällaisia kiilusilmiä, mutta sitten myös, mulla on 2 tämmöistä, millä ei kiillä silmät, jotka on siis jahuita, itse asiassa 3, koska mulla on tämmöinen avainperä, mutta siis enimmäkseen mä kerään noita kiilusilmiä, koska ne on niin makeita, kun niillä on taas kiiluvat silmät. No mut kuitenkin, mut jahutkin on söpöjä, koska... Niin. Mut siis tämmösiä mä keräilin, tässä on mun kokoelma. Ja siis se, jos joku miettii, että miksi nyt sitten päätin tästä kertoa, niin siksi, että mun iskä toi mulle minun kokoelmaani uuden tulokkaan, tämän kissan. Tää on aivan ihanaa, koska siis kissathan on parhaita. Ja mulla ei oikeesti tyyli oo yhtään vielä tämmöstä kissaa aikaisemmin, ellei tää nyt oo kissa.
Mun mielestä ei kyllä ole kissa. Niin, tää on aivan ihana, tää on tällaiset pinkit söpöt viikset ja rusettia. Tää on niin ihana ja söpö. Ja sen takia mä kans rakastan näitä, kun ne on kaikki niin hirmu pehmeitä. Näin ihania. Mutta joo, tämmönen fakta tässä niinku tähän väliin. Joo, kello on nyt 19.15, eli vartin yli 7, ja mä varmaan katon tyyliin vaan uutta päivää. Joo. No niin. Ja nyt mä menen sitten syömään. Joo. Niin äsken oliko kaikki niin aiemmin tuossa juoksematolla? Säkki on tullut tähän hei apuun. Lähdin nyt hakemaan meille mausteita ja pillejä, ei kun ei mausteita, vaan siis ketsuppia ja pillejä. Sekoilen täällä. No niin. En saanut tuotua pillejä. Koska no, noi kaikki ketsupit, koska Immi ottaa 2 ketsuppia, en tiedä miksi. Nyt Immi tuo siitä pillit. Joo, ja mua vähän ärsyttää, koska tossakin olisi ollut toi automaatti, mutta mä lähdin sinne ihan kauas. No niin, nyt sitten tää loppui tämä The Voice of Finland. Oli siis finaalilähetys. Ja joo. Kello on tosiaan jo, no ei varmaan näy, mutta siis 10:30. Ja ajattelin, että tässä jo mennä kohta nukkumaan. Ekana vaan tässä teen iltatoimia sun muuta, mutta ei mitään sen kiinnostavampaa. Mä menen tästä nukkumaan pikemmiten, joten ajattelin, että jos näihin tunnelmiin nyt päättäisin sitten tämän My Dayni. Että kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän My Dayn. Niin, eiköhän nähdä ensi videossa. Moikka!